about to put you into seventh, fourth row of the grid. Tismalleen sama kierros. Tekunin pohjat kakkosen. Ja maksukuski meni kärkeen. Siinä meni siipi. Oho. Sori. Oh ja penalti. Flag conditions, no overtaking. 2 sekunnin ero kärkeen. Sen olisi ihan nyt tsekas melkein ajattu. Oho. Niin on kannattaa, jos pääset vaikka kakkosessa ajat, niin sitten 12. Totta. Parempi kuin joku keitänhän vielä takaisin. Mä en kuule Miko ainakaan nyt täällä. Mene varikolle tästä. You're currently sat on the second row of the grid. Pääs. Täällä on kyllä helmi lähteä täältä keskeltä. Siis, mulla vaihtui kuvakulma. Ei oo totta. Ei oo. Tää on onneksi se näppäimen määrittänyt tohon. Nyt näet no tää on hyvä homma. Opetellaan nyt tässä tajaa. Mitä toi Maldonado vetelee tossa tollasta hiton siksakkiin? Siinä oli kyllä... Oliks siellä Tokomi, sori? Ei ollut, siis se oli hyvä rengas rengasta vasten toi ihan niinku ei mitään. Mitä ei käänny tää auto? Ei täällä yhtään mitään. Sen takia kannattaa laittaa tappi. Joo, Räikkönen vetää siinä ihan komeesti, kun mä sitten. Mä osaan ajaa tällä. Muuten hemmetin raskas auto. Tässä saattaa olla itsellä pieni etu, jos teistä on tottunut ainakin tähän. Niin on tää mun eka 100%. Mun toka. Mitä emme? 20 plus. Kiihtyykin tosi verkkaisesti tää auto. Nyt oikeesti järjestetään aika paljon. Katso penalti jo. Ei kun tää kuvakulma. On etelän säädät. Kuudentena. Ei se auto muuta kuin vaihtaa. Ihan hyvä nousu tuli kuitenkin. En mä ruveta vaihtaa. Vaihtaa yhden sieltä. Tota, mihin tää johtaa? Huomata ja ohjaamme eikä kun pumppaat to kaasut. Tähän karkuun ei tarvitse. Toi ei kyllä osaa ajaa puhuta. Alkaa tohtua noi, tähän. Tota, tiedäkone kuljettaa. Että nytkin meinas taas vetää kylkeen tossa äsken. No niin, me juu. Keep on him, he might make a mistake. Lähtyy kääntyä. Painetaan ekstra, mikä on karkuu täällä. Joo, vähän se. Siinä mä oon pisteillä. Kyllä muu näyttää miinus 2 toi bensamittari. Laitoinko sä aggressiiviselle? Joo. Siinä se aloittaa aina miinuksella.
jopa 100% kilpailussa. Ei oo 50% kisoissa. Ei ookaan, mut siis 100% kilpailussa aina. On tota. Nyt tää on ihan hemmetin hyvä, niin tekojen kierroksen aikana ainakin just. Sitten karkaatteko? No niin, nyt pääsen olla tyhjällä puolella, niin rupee kiertävä kierrosäkki tulee. Pakko heittää standardia, ei pärjää. We believe the car ahead is running standard revs. Standard revs. Ei saa. Jos me nyt tähän mennään. Jaksa reitä tänään riittää. Koko autto tossa ohi. Rinniko. Mennä pysyä käsissä tää auto. Voi taho enää pysähtyä oikein. Mulla oli ihan ok kunnossa itselläni. Siinä ja siinä saatko DRS auki. Tää seuraava kierrokselle jälkeen varikolle. Milloin sä meet varikolle? Jollakin täällä. No mä, joo, no me säädy vaikka ihan miten vaan mennään. Mulla on kyllä renkaat ihan loppu. Nyt. Tää mennyt. Mikä sulla tuli ihan? Mitäs Janille? Heitin vapaan tuohon matkaan. Teki ihan paskana nää renkaat. You're in fifth place, that's fifth. Pimeä on tossa kakkossektorissa. Your car's fitted with the option tires, just one stop to go now. Tää toimii ihan eri tavalla samaa sieltä. Okay, it looks like the car ahead is trying to create a gap. He's running full revs, maximum power. Ihan punainen vasta etukäteen. Aika. Joo, mä vahingossa olin jättänyt tämmönen pikku. Mistä sinne ajetaan? Hyy jumakauta. Mitä nyt kävi? Pakko kurottaa eron. Sitten rupes vituttaa, kun ei oo valoja päällä huoneessa ja rupee tulee pimeät. Petrovic.
Pekkarin kaa tiani ottaa. Pekkarin renka. Super pehmeet. Omat renkaat mukana. You're faster in sector 2 than the car ahead. Sector 2. Se on aika pimeet pääsuorata. Se on vaikka monella paikkaa pimeetä, mutta ei oo kyllä kisäissä niin saanut mitään vielä sateesta, mutta ei olisi kyllä ensimmäinen kerta. Tässä on Petrovia pikki edes. Jee. Päästäkää nyt ohi. Tää vetää rintarinnan siin ykkösmuksessa. Tai mies on. Se vaisti hyvin. Pace is good. Menin pohjat ykköseen, mutta nyt oli kyllä varmaan... Joo. 40.6. Mitä saa ne ilman? Ricciard. Mitä siellä tapahtuu? Ja Diresta heittää jarrut pohjaa tässä. Ei. Jää siihen, että saa tän ajovikaan. Jes. Kerssi pois pelistä. You've moved down to six. Vaikuttaa kun kierros ajas. Jep. Ristavaa. Muutenkin kattelin just tossa, että varmaan saattaa taas kiinni. Radar suggests light rain in around 15 minutes. Tää sanot 15 minuutin päästä tosta kevyt. Tietiks te mitä mä teen? No. Mä käyn hakee vielä uudet pehmeet alta. Itekään. Pitäisikö ottaa vaan riski? Aika loppu. Tuo aika riski, että se nyt ei kestä. Onks teillä mulla kulunut moottori? Kannalla oikeastaan paljon tämmöinen. Moottori on tällainen haave. Riskiä pitää. Mä pystyn ottaa hyvin riskin totta. Kirstikin meni offlineen. Kävikö hakee pehmeet vai nyt? Joo, näin mulle sanottiin radio. Jos se oikeesti on 15 minuuttia, niin täällä kerkin ajaa vielä hyvää aikaa. Let's try and get past in the DRS zone. Ihan tyhjälle paikalle. Harmi vaan, ettei oo kerssi. Ja ero Jaanin kanssa ihan sama kuin sinne koko ajan. Nyt sano 10 minuuttia mulle.
ihan hyvin paremmin kestänyt tää setti pehmeitä kuin se eko. Mites Jaani se sun bensamittari? Veiks sä ton tolpan tosta? Tosi hyvä. Meni Fernando. Ui perkele veri ton perään tossa ne. Mennä aittaa nää hitaat, mä hoita Vettelin kierroksen. Kimi meni on ja Fernando myös. Pit in this lap, coming. Mä niin paljon tänne haivoa ollutta. Apua, miks mä otin nää? Jai kun sä menet varikolle, sori mä kuulin väärin. Confirmed for next pit stop. Exit, exit now. Värillä niin, niin se on joku minuutti hittaampi kierros. Ei lähes kävi. Watch out for traffic as you rejoin the track. Mitä järkeä pitää niinku ritsi? Tio hakee jo intereet joku. You have no more scheduled pit stop. Kyllä tota... Nyt kävi bugi. Kyllä tota niin, niin. Jää nyt pilaa meidän kilpailu. Voi ihan hyvin vetää satella ritsille. Ja miks Darrega hakee itse? Mitä mä ollaan varovainen, mutta kyllä sillä pääsee nopeammin. Okay, we need you to make way for the car behind. Ei mitään, ei haeta. Joo, ei internet varmaan toimi vielä yhtään kyllä. Yks, kaks kierrosta vielä. Jaani kyllä menee menoja sitten kun tulee sade. On ihan paska suona. Se on aika pahan näköistä. Tuntuu, on kyllä paha sanoa, että mikkerin kanssa. Tein on internet kyllä tosi täällä vielä yhtään. Internet. Ihan... Noniin, kurva auto. Mitä vittu?